No on todella tärkeää, että lapsilla on 21 vuosisadan taidot hallussa, kun he lähtevät työelämään. Mehän ei tiedetä, minkälainen maailma silloin on ja minkälaisia ammatteja on ja minkälaisiin työhön he sitten joskus menevät tai tekevät itse omat työpaikkansa. Ja sen takia sellaiset taidot kuin yhdessä tekeminen, yhteistyötaidot, vuorovaikutustaidot, kansalaistaidot ja kaikki tällaiset taidot on tärkeitä oppia koulun aikana. Ja me voidaan kysyä, että opitaanko niitä tällä hetkellä. Ja myöskin se, että äsken puhuin siitä motivaatiosta, että miten voidaan niin kuin oppimista järjestellä niin, että oppilaan oma niin kuin palo ja halu oppia tulee esiin, että ei kaikki tule valmiina annettuna.